Moi taas kaikille ja tervetuloa pelaamaan Minecraftia jälleen kerran. Mä en muista mitä me viime kerralla tehtiin. Jotain pientä muistikuvaa siitä, että mä jotain tehtiin. Me tehtiin tehdä tehtiinkö me toi parveke. Ja jossain ilmeisesti on mulla toi limaa, mulla siis limaa, joo, minä. Siis piti sanoa, että jossain ilmeisesti on limapallo, koska kuuluu toi, käyn tuhoamassa sen. Aha, se on just mun ikkuna eessä, aiku kivaa. Käyn tuhoamassa sen, niin se ei minua häiritse enää sen enempää. Siinä on vielä rotten flesh. Aha, ups. Go away, go away, go away. Mene pois, mene pois, mene pois. Please, mene pois. Noin. Alright, katsotaan. Ai niin, tänä päivänä muuten voisin tehdä silleesti, että mä voisin mennä maan alle. Koska mun pitää löytää obsidiania. Että mä voin tehdä netherportaalin. Joten itse asiassa mullahan on inventori täynnä niin kuin aina ennenkin. Joten ovi tuohon. Onko mulla tämmössä miten paljon tilaa? On aika paljon. Pääs laitan nämä loput tavarat tästä äkkiä tänne, mitä mä en tarvii. Tyyliin mä en varmaan tarvii kirvästää. En usko ainakaan. Otapas nyt. Ja nämä hitsin limapallot, siis mä aina kerään näitä. No, ei voi mitään. Ei voi mitään. Mä oon semmonen liman tuottaja. Hihi. Mulla ei oo vesisakkoa. Ei. No, ei voi mitään. I can't do anything. Right. Alright. Mennäänpä sitten maan alle. Koska siellä on niin mukavaa. Hei. No niin, nyt. Maan alle mä menen, maan alle mä menen, maan alle mä menen. Ja siinä olisi ollut koulia, no ei voi mitään. Ui hitto, ouch. No, se nyt meni siihen. Se on kyllä... Hei, mikäs täällä on? What is in here? Ei mä kuule vettä. Täällä on vettä jossain. Ai niin, löysinkö mä muuten täältä... Joo. Mitäs mä nyt en mene tonne, en. Mä mietin, että mitä mä nyt viimeksi tässä tein, koska mä en yhtään muista. Mä muistan hämärästi, että... okei, eli... Mä ilmeisesti löysin laavaa. Mutta mä että löytäisinkö mä mistään niin niin ihan luolaa, koska semmoista toista luolasta, koska olisi ihan kiva jos löytyisi. Mutta oikeesti tää pickaxe niin ihan kiva. Siinä on ainakin no, okay. Ai niin, ja niille, jotka miettii, että minkä takia mun akse ja nämä miekat ei tuhoudu, johtuu siitä, että mä tein pienen semmosen tempun, että mä käytin sovellusta nimeltä MCP Master ja loin siinä, niin kun siinä pystyy tekemään, niin loin siinä tuhoutumattoman akun ja
tuhoutumattoman hakun ja miekan. Ja tässä miekassa on, niin kuin tässä näkyy, niin Unbreak, Silk Touch, efektiä niin 100. Eli toisin sanoen mä saan tästä niin kuin, jos mä vaikka löydän, mitä se nyt sanois? Jos vaikka hakkaan tän kiveen, niin mä saan tän kiveen tämmösenä, että siitä ei tuu sitä brickstone tai mikä se onkaan. Että on ihan kiva. Tietysti, mutta en mä oo niinku muuten tässä mitenkään huijannut tai tällaisesti. Että muuten mä teen tämän ihan tällaisesti. Mutta se on vaan ärsyttävää, kun joutuu sitä aina tekemään uutta hakkua. Ja mä tiedän, että Iron hakut menee ihan jumalattoman nopeasti. Joten mulla ei varmaan kannata kovin alas mennä, koska mulla on tunne, että sieltä tulee muuten laavaa. Koska tossa on laavaa ihan vieressä. Hyvä. Okei. Missä on zombi? Jossain on zombi. Okei, se on ilmeisesti jossain vedessä, koska mä vaan tajuan, että missä. Okei. Onkohan se ylhäällä? Mä veikkaan, että se on ehkä ylhäällä. En oo ihan 100 varma, mutta veikkaisin. Alright. Okei, tää alkaa pikkusen mietittää, mutta missä hitossa se zombi oikeesti on? So, mä kuulen sen, mutta mä en näe sitä. Mä kuulen sen, mutta mä en näe sitä. Missä se on? Ja se ilmeisesti kuulee minut, koska se öhisee, mutta joo, en osaa sanoa. Se on jännä, että miten ne niinku pystyy näkemään mut, tai niinku havaitsemaan mut, vaikka ne ei näe mua. Se mua vähän mirittää. Jeps. Se on vähän jännä juttu. Yliluonnollisia zombeja havaitsevat vihollisen, vaikka eivät näe sitä. Sillä gravelit on oikeasti ärsyttäviä, koska näissä aika paljon menee aikaa. Jos mä käyttäisin tavan miksi mä sanon akku? Jos mä käyttäisin tavan hakkua, niin tää todennäköisesti olisi jo mennyt rikki. Joten sekin on yksi syy, minkä takia mä en halua käyttää tavan hakkua, joka menee rikki. Ota, mitä mä sain? Sainko mä sitä? En saanut. Musta näytti ihan niin kuin mä olisin saanut sitä, mitä se on sitä. Tästä mä vaan saatoin kuvitella. Right. Oh! Ui, yes. Redstone. Yes. Okei, nyt pitäisi olla tarkkana, koska yleensä missä on redstone, niin siellä myös on laavaa. Ja missä on laavaa, niin siellä on vaaraa. Hyviä rimmaa. Kannattaa kyllä itse asiassa pikkusen hidastaa, koska jos mä tätä vauhtia kaivan, niin saattaa olla, että jotain saattaa pudota mun niskaan vahingossa. Se ei ole kiva. Se ei ole kiva. Ei yhtään. Mietin vaan, mitä mä teen tällä mitä tämä on gravelärillä? Tällä, mitä tää on? Miksi tätä kutsutaan suomeksi? Mä en oikein muista. Mut kumminkin niin tällä jutulla
Koska tätä alkaa olla aika paljon. Mulla muuten... No on mulla vielä tilaa aika paljon repussa, että ei voi siitä ainakaan... Ei voi sanoa ainakaan, etteikö olisi tilaa, mutta... Pistetäänpäs tuohon soihtu. Ja... Jos ei muuta, niin ainakin mulla on hiiltä, että ei voi sanoa, etteikö voisi tehdä tortseja. Ja redstone. More redstone. Että mä ärsyttää nämä gravelit, koska ne on niin innoittavia. Mä olisi hyvä pistää tähän joku soihtu again. Oh. Another redstone. Oh. Hei, mä kuulen hämähäkin. Mitä itse? Okei, kysymys, tuleeko se ääni täältä? Koska se tulee aika läheltä. Onko mulla diffi? Onhan mulla pakko olla difficult päällä, koska en mä muuten kuulisi Joo. Hämähäkkiä. Se olisi muuten kiva, jos löytäisi tässä pelissä aika harvoin, kun pelaa Minecraftia, niin olisiko ehkä yhdesti tai kahdesti, että on löytänyt spawnerin ihan vahingossa. Mutta muuten niin en ole löytänyt. Mikä on itse asiassa aika jännä. Se kuulostaa, että se on ihan vieressä tuo hämähäkki. Mä haluaisin tietää, että missä kohti se on, koska olisi ihan kiva, jos se löytyisi. Mutta ilmeisesti sitä ei löydy. Onko se ylhäällä? Mä mietin. En usko. No. No, yes, no. En kyllä tiedä. Oh man. Se ääni vaan lähenee jostain syystä. Vaikka mä en, siis... Mä en tiedä. Missä se on? Missä ne on? Mä ihan summutikasta tässä nyt vaan haravaan. Ääni kuuluu. Mä veikkaan ne on mun yläpuolella. Tai mun alapuolella. Koska... Se ääni vaan jatkaa kuulumista. Kuulumista. Miten se sanotaan? Se ääni vaan jatkuu. Eli... Olisi muuten tosi siisti, jos löytyisi spawner. Ihan... Niin. Mutta en tiedä, löytyykö. En usko, että löytyy, mutta... Kaikki on mahdollista Minecraftissa. Olisi muuten kiva, pitäisi joskus googlata, että milloinkaan Minecraftia on ruvettu tekemään, koska minun mielestä Minecraft on aika vanha peli. En ole ihan 100% varma, mutta siis minun mielestä se on. Ja se on itse asiassa aika suosittu peli nuorten lasten keskuudessa. Itse en ole niin nuori, koska olen jo 22. Ja silti pelaan Minecraftia. Siis mä en aluksi edes tykännyt Minecraftista. Mutta jos mä joskus rupesin vähän kokeilemaan sitä huvikseen ja mä tykästyin siihen. Mä olisin, että no, haloo, miksi ei? Mitä haittaa sit, jos pelaa Minecraftia? Ei sitä ole mulle mitään haittaa, päinvastoin. Vähän mukavaa ja vitettä.
Ja mä nyt oikeesti mietin, missä hitossa noi zombit on, koska ne örisee, mutta niitä ei missään näy. Mä haluan löytää ne. Zombit, jos... Tässä olisi kyllä nyt kiva semmonen joku modi, missä niinku mikä näyttäisi missä päin viholliset on. Koska toi örinä alkaa pikkuhiljaa ärsyttää mua. Kun mä en löydä niitä. Se kuuluu ihan tästä läheltä. Mä haluan tietää missä se on. I want to know. Tää on tosi hyvä keino niin saada hirveästi tätä orea tähän, tai tätä mitä tämä on. Kumminkin rautaa. Oikeastaan nyt kun mä ajattelen, niin mä voisin käydä tekemässä water buckletin tai sen mikä se onkaan sen ämpäin, koska mä tarvitsen vettä. Ja se yksi miksi mä tarvitsen vettä on Ice Sampri. Oh my god. Ouch. Toi muuten sattuu. Ihan oikeesti. Toi sattuu. Ouch. Siksi miksi mä tarvitsen vettä, niin syy on se, että mä voin ton laavan tuhota. Taas. Kun se kuuluu tästä jostain se bless. Mä en tiedä missä se on. Ihan oikeesti. Mä alkaa tympiä toi ääni. Mä kaivan vielä tästä. Ja sitten tuoltahan mä tulin, jeps. Tänne. Tiedän, että ne ei oo tuolla. Oh well. Here, up, away. Pitäis muuten... No. Mun pitäis tähän tehdä silleen niinku... Semmonen juttu, että mä voisin hypätä tohon veteen, koska... aika riski... Niin aika riski pitää tuossa voisin muuten syödä jotain. Eli ihan kaksi mä tarvin puuta, koska mun pitää sulattaa noin. Nyt mä osasin jopa sanoa sen sulattaa. Ja sit mä voisin pistää osa noista raudoista, ei limoista, vaan raudoista tonne, missä se on, tuonne, koska mä en tarvii kaikkea. Ja osan kivistä ja redstoneista. Ja koolesta. Black wool. En mä tarvii black wool. Oh great. Stupid slime. Ja nyt mä sitten teen water bucketin. Oikein. Ainut juttu mitä mä tarvitsen enää on vesi. Kiva. Joo. Itse asiassa sen saa aika helposti. Noin. Siinä niin. Ei noin. Okei.
Oi hitsi. Toi meni muuten läheltä. En tiedä, olisinko selvinnyt tosta. Ehkä... Voi olla, että ehkä olisin selvinnyt, mutta en halua riskeerata. Okei, mitäs teen näin? Elikkä, miten mä saisin ton... Mä nyt mietin, että mun pitäisi tuo saada tosta tukittua jotenkin. Mä ajattelin, miten mä saisin... Noin. Okei. Ja nyt sitten teemme näin. Ja... Sitten katsotaan. Aina kannattaa tässä niin tehdä näin, että... Koska tässä saattaa olla silleen, että tässä saattaa olla 2 kerrosta alalaavaa ja se on aika inhottavaa, jos sattuu putoamaan sinne. Siksi en suosittele, että ainakaan itse en tee silleen, että mainaan niinku näin. Tai no siis näin myös mainaan, mutta niinku, no, varmaan. Oh fuck. Great. There we go. Se on tuhottu. Elikkä tossa ei enää pitäisi olla laavaa. Oh my god. Kelas näin. Oh yeah, there it is. There it is. Just. Kiva. Ei pitää. No niin, nyt. Nyt se meni oikein. Joo, ei. Tuo... No niin. Mä veikkaan, että nyt se ehkä tuhoutui tuo loppulaava. Ehkä. Eipä se tuhoutunutkaan. Oh fuck. Joo. Tuo on just yksi syy, minkä takia kannattaa olla vettä mukana, koska laava on pirullista. Oikeastaan mä menen tänne, koska mä saan sen tästä sitten helpommin tuhottua. Noin. Mulla on 7 obsidiania ja mä tarvitsen... paljonko? Oh fuck! Okei, ei ollut kovin fiksu veto toi. Otetaan... Pystynkö mä... Pystyn? Oh man. Tää on oikeesti aika vaarallista tekee. Tässä voi polttaa näppinsä. Hehe. Eli ton voi varmaan mainata. Joo. Right. Sitten mä laitan torchin tohon. Joo. Mainaan ton. Siinä ei ollut laavaa onneksi. Ja sitten mainaan ton. Siinä ei ole laavaa. Ja mä veikkaan, että oisko tuon on. Okei. Okay. Ei hyvä. Ei hyvä. Mä en ikinä ehdi laittaa tohon sitä. Voi sanoa, tää on just ärsyttävää tässä paketti, tai tässä niinku Android-versiossa tämä, koska ainakaan itse en pysty kovin helposti tekemään tässä näitä, oh my god, seriously? Niinku vaihtamaan tyyliin just mikä toi on toi, niinku tavarasta toiseen tosi äkkiä, niin se on minusta tosi innoittavaa ilman ohjainta. Enkä mä edes varmaan tiedä, pystynkö mä tässä niinku, kyllä mä voisin ostaa tähän ohjaimen, mutta mä en usko, että mun kannattaa. Oh, fuck. Oh my goodness. Okei. Okay. Ei muuta kuin vettä tuohon. Okei. Okay. Eli se siis tuli tosta.
Man. No just. Oikeastaan, kun mä mietin, että mitä mä voisin, niin mitä tehdä näin. Koska muuten tossa käy niin, että mä itse kuolen. Koska se laava tulee suoraan niinku tuohon. Mä teen näin. Se pitäisi tippua niinku tonne. Mä en oo varma tippuuko. Eli se laava on siis tuolla. Okei, tuolla ei ole kyllä mitenkään mahdollista, että mä saisin tuolta. Koska... Okei, mä en tiedä, onko tää se hyvä juttu. Noin. Voi vitsi. Voin sanoa, että tää on itse asiassa aika pyllystä. Koska... Otapas nyt. Nyt se tulee niinku tosta. Nyt se menee tonne. Eli nyt sen ei pitäisi... Joo, nyt se ehkä saattaa toimia tämä juttu. Katsotaan. Jos mä poistan... Jos mä saan siis poistettua. Jos mä saisin poistettua tuon, noniin. Ja... Pitäis niinku... saada... Mistä toi edes tulee toi laava ihan oikeesti? Siis eihän tuolla ole mistään, mistä toi voi tulla. Niinku on, mutta silti ei oo. Enpäs teen näin, koska se on ilmeisesti tästä seuraavasta. Niinku tästä, mistä se tulee. Niin se on tosta. Eli joo, se oli helppo. Ja sitten mä mainaan tämän, noin. Ja se oli itse asiassa aika helppo, koska, no, laava. Mutta nyt mun täytyy olla tosi varovainen. Oikeastaan mä teen silleen, että mä lopetan tähän. Ja seuraavalla kerralla me jatketaan, koska mulla alkaa olla rekordaaminen aika loppu. Joten nähdään seuraavalla kerralla. Se on moro.